Jostain kuuluu jotain kummallista särinää. Toivottavasti se ei kuulu siinä varsinaisessa versiossa tästä videosta. Mä oon kuvaamassa lauluvideon biisiin. Sydämeni osuman sai tähän Siiri Nordinin versioon Juuso Leskisen biisistä. Ja mä linkitän tähän vaikka sen biisin, minkä päälle mä nyt laulan, kun mä en löytänyt tästä nytten mikä se sanoo? Instrumentaalista versiota. Mutta joo, lähdetään. Sydämeni osuman sai, nuoli on Amorin viinistä kai. Syvälle se upposi niin, aivan kuin jäädäkseni iäksikin. Iskusta sen mä vavahtelen, vaikka se sattuu, mä vaikeroin. Elin maailmassain, luulin, että sen rauha ei järkkymään mokomassa. Mutta ootappa vain, sinä unini tuut, olet mun, olet unelmissain. Päivin ja öin, ikävöin vain. Sydämeni kädessä sun, heikoksi muutun mä kun rakastun. Sydämeni omaksi saat, toivon et kanssani omasi jaat. Sieluni kuin sumussa on, luoksesi etsin ja on levoton. Sylihisi kaatua kaipaan. Hymysi sen saanut on aikaan. En kosketustas ootella malta. Polvet multa pettävät alta. Sinut saat kokonaan. Mä sylihisi matkani teen. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Sydämeni osuman sai, nuoli on Amorin viinistä kai. Syvälle se upposi niin, aivan kuin jäädäkseen iäksikin. Iskusta sen mä vavahtelen, vaikka se sattuu mä vaikeroin. Vaikeroin. Joo, ei mulla sen kummempia tällä kertaa. Tää oli vähän tyhmästi, että tää ei ollut tää kuuloke edes kiinni, mutta kun mä en saanut tätä toimia tuolla toisella mikillä, niin mun piti pitää tätä päässä. Tää on tosi typerää, että mä kuulen oman ääneni tommosena kaikuvana rätinä tässä samalla rätinänä. Se vähän häiritsi omaa laulamista, mutta mä oon kuvannut tää jo monta kertaa ja mä en oo saanut ääniä riittävän kovalle ja nyt mä en... Katsotaan, jos tästä tulee julkaisukelpoinen video. Kiitos, jos jaksoisit katsoa tähän asti. Tulee ehkä uusia biisejä jossain vaiheessa. Riippuu palautteesta.